mennä vaikka jopa vastaan. No nyt näyttää ilma hyvältä. Ei kun muita hävittäjiä. Aamulehtiä hävittäjiä. Ota kans pokke ja pommi. Mä otan G2, mutta onks tuolla pommia nyt järkeä ottaa sitä? On se hyvä mies sitten. Mitä? On se hyvä käyttää sitä pommia siellä vähän. Ensimmäisenä reissulla, nopealla reissulla. Joo. Okei. Okay. Elikkä... Joo, tykistöä hyökätään. Tykistöä. Sehän löytyy helposti tuosta. Lisääkyn kentän läpi ajetaan. Tankit on jossain vitu arolla menossa. Joo. Ysin ollaan vaan. Ja niin lähti liikkeelle. Pokki. No, pääsin kentään. Kaasuttelee. Humula on Versu vieressä. Me korjaan tässä maasajokurssia pikkusen tuonne. Ilmassa. Ilmassa. Otetaanko me nämä muut vai mennäänkö me tosi nopeasti sitten? Melkein olisi tärkeämpää hyökätä tiedäkö siihen tankeille, koska tuota... Jos tankit saadaan tuottua, niin se tykistö mun mielestä toimii vaan sitten siinä tapauksessa, jos sillä on defenssit. Nyt olisi vaan niinku tarkoitus saada tankit matalaksi siitä, siis kaikki hengiltä, niin silloin se ei tavallaan se viselki ei vallut. Mä menen sisään nyt, kun ne ampuu jotain kuin tuon muuta. Hyökätään nyt. Hyökkäys. Mä en näe nyt koko homma. Tapari menee etuun. En mene, alko ampua suoraan minun. Kohta putoo pommi, hei. Minuakin ampuu itse. Pommi irti. Toinen meni vielä pari tykkiä sinne. Meni pommi varmaan pitkäksi. No vittu, kun ei näy joo. Eikö se on vielä varmaan kauempana vielä, me ollaan tässä... Viselkin kohdalla. Joo. Viselkissä vielä itään. Viselkissä vihoa meni. Kato lämmöt. Hei, kolme vihua viselkissä, kolme vihua. Taksi. Joo, tuolla näkyy. Nyt näkyy jo. Marta mukaan neljä vihua. Pinnossa vihu. Ammunta. Väistää. Näetkö sä miten päin ne takos? Joo, mä käännän pikkusen vasemmalle, mä näen tuolla ne... Jaa, niin on tuossa Jaakki lentää kaikessa rauhassa minun ees. Yrittää humulle koko ajan tää yks täällä. Joo. Ei vaikka kun mei vaan. Yks. Varokaa. Ei pysty sanoo ketä hyökkää, mut pitäkää huoli. Täällä on vihuja niin perkeleesti. Niin joo. Tulis mun kokke vastaan. Meinasin ampuu staplaria. Alku vai loppupää? Nyt ammutaan. No, niin, loppupää. Loppupää. Nyt taas. Vittu, tässä ei pysy hengissä millään. Pitti vei. Joo, kattokohan vähän. Jos se spitti tulee takaa sinne, missä ammuskelette. Ei synny vaan tänään, ei siis mitään. Voi vitu. Mullekin kun kaartaa. Sinne meni. Spitti lentää nyt 8-8 välissä. Joo, niin meni. Anka ampuja tampuu kauas, täältä tullaan. Tiukka oikee. Ja länte. Minuakin ammuskellaan, Jaakki perkele. Täällä on porukka. Ei siinä ole kolme ryssää. Roppe ampuja tampuu. Roppela ampuja tampuu. Joku vetää niin hirveetä mutkaa tämän pääsessä. Tää? Joku jalojakki perässä, mä en päässyt siihen äsken. Yks pois taas. Hyvä. Kaksi on mennyt yhteensä. Kertokaapa Kuulee. Vähän tilannetta, mikä siellä on. Tällä vehkeellä lentää. Mä oon tulossa uudestaan siihen. Vedä vasen. Mennään. Vasen. Eikö tossa se oot? Mä pystyn ampuja tampuun niinku kauas vekkoon. Statari tulee sinne. Lääntäkää menemään vaan. Niitä on ennen kuin kaksi. Okei, kiitos ja kuulemiin. Näkemiin. Osumaan yhteen. User disconnected from your channel. Lääntäkää, siinä on yksi vielä perässä. Korjaan kaksi. Vittu talous pitti, täällä on kolme. Ottakaa irti, jos pääsette sieltä. Mulla on yksi perässä. Okei. Vedän viseltyä kohta. Pesä mustaa.
kato lämmöt. Se olisi pitää ottaa vasenta kaarta, jos pystyy. Vitun, ampuuko se sinua? Minua ampuu. Okei, okay. Joku tippu energialasiin. Joo, se tuli vauhan. Jeps, mullakin on kuutonen. Mä koitan vetää sen tohon viseerikin. Kuitti, mulla tosi lämmin. Pekku sai 5, mä sain 2. Kai siellä pisempi tuo savu. Tankkia vai? Ei, mä tiedä, maaleja vaan. Vaan jotain pehmeitä varmaan. Perkele, sinä sulla on hyvä niitä 50 kilosia niin rannuttaa se. Ois. Stapler viselkyy teillä puolella, tarvitsis apua savuuttamaan. Pääseekö kukkoon? Kuitenkin tankkikohteelta. Tankkikohteelta, joo. Joo. Siellä on nyt vihollista niin saatana, sillä on 5 vihollista. Onko hävittäjiä muita ilmassa? Pääseekö viselkyssä? Mulla on yksi vain perässä, joka taas ammuttaa se pois tosta. Fuusami. Ei. Valot on päällä. Fuusami. Mulla on edelleen yksi kun toisessa. Pystyt kauttaa staplari. Mä pystyn kyllä. Okay. Ryssyttä. Törmäsivät toisiinsa. Hyvä, no niin. En tiedä mikä kone tumpsi on nopeampi. Oliko ne jotka on perässä? Ladaa. Vittu kuka soittaa tähän. Henki pois. Jaa, ei lähtenytkään henki. Tuu töihin, hätätilanne. Okay. Menin tonttiin, mutta en kuollu. Mä kuollut kahtia. Jees, pääsin tänne viselkyn kentälle, nyt alkaa tuota... Täällä on kaksi ryssää. Länsipuolella tarvitsisi hävittäjäkoveria tänne. Ei oo yhtään, siellä saattaisi plari yksi. Missä katse menee? Katse menee täällä etelämmässä. Siis missä etelämmässä? Ratakympillä. Menossa junalle. Pystyttekö kirjoittamaan sättiä tänne, jos pystyy joku kaulukkis tulemaan? Päässyt sinne Timasevskan ja millään. Niin... Pekku, pystytkö kirjoittamaan? Siis viselkyy. Siellä on 5 vihuu. Joo, lähdetään porukalla ottaa se ilmatilaa haltuun. Se oli yksi jakki, mitä mä ammuin siitä Samin perästä ja sitten mulle tuli 2 muuta perään näköjään. Mä oon alhaalla, niin mä oon täällä. Mikä korko sulla? Pinnuissa. Kentän päällä on. Tuosta voisi poimia, kun tulisi 2 tunnista tänne alkaisi puumailemaan. Niin... Kun me pääsetään nyt irtikään tästä, kun me on tässä vähän niin kuin jumissa täällä nyt. Että jos saisi edes jotakin häiriöitäkin jäänulle, niin voisi tämän sit ottaa irti. Tuli niin kovalla eellä, että vaikka mullakin oli kovaa vauhtia, niin se pysyy kyllä kuin liima. Mikä visekylustan koti 9 ollut? Eikö 270? 270. 270. Ok, täällä on vituusti muuta. 275 on tarkka ehkä, okay. Mutta... Näin kyllä tuolla kokeilla. Mä otan nyt, mä otan kokeilla Leap of Fate ja lähden tykittämään sen 270. Joku tulee sieltä. Joo. Joku White Crow kirjoitti, mä laitoin 0333 ja 0334. Okei, mulla on yksi savuttava mersun takana, sillä on kutonen, voi vittu. Siinä on 6 ryssää viselkissä, näyttää kartan mukaan. Mut se on tekniikka, eli pinnoissa. No. Ei mulla tämä kone toimissa. Vahva loppu päälle vai jos siihen joku tulee, niin tuota ainakin näkevät missä vaat, missä on hätä. Voi että. No tuo oli arvattavissa. Oli. Siellä on ammuntaa perkele kentällä taas. Oli ja lisää tulee. Denkinen damaaket. Joo, oikein toimii tuota kontrollit perkele. Aileroni ei ollenkaan ja... Kenttähän on lilla tossa ja meillä ei oo mitään. Ditsaat jonnekin vaan se kone, niin saat takaisin, sä olet hengissä. Mut kyllä mun mielestä siellä olisi aika paljon vahingoittuneita. Oo, siis nyt en tiedä, on varmaan jotakin mennyt alaskin, ainakin yksi muistaakseni on mennyt. Niin, mut tankkejakin saatiin sieltä pois. No perkele.
yksi laittipleini, mutta ei, pommitus kyllä meni päin vittu. Se meni pitkäksi kuin helvetti. Mä saan 2 IT:tä pois. Joo. IT:tä mun mielestä siellä ei enää ollut. Joku savuuttava menee eensäkin. Se ja yksi niistä jakeista, mikä ampui stapparia, se on mennyt alas, ditset. Saiko se? Vai menikö ihan omia aikoja? Mä oon siihen yhdesti. Eikö, en oo osunut, se on mennyt omia aikoja. Koska nyt meillä on kuitenkin... Mitähän nyt ei oo visiäkissä enää ketään vihuja. Joo, ne joutuu kans hakemaan. Ne on, kyllä nekin hittiä saa siellä. Saa. Nää pitää se ilmatila ja toivottavasti jotkut hoitaa sen. Low-fuelistenkin enemmän.